Niinpä niin. Mitä se jäi vapusta käteen paitsi väärä lakki? No ainakin se, että Kansallisteatterin ulkoilmanäyttämöllä esitettiin vappupäivänä suosittu kesänäytelmä Antti Rinteen käsikirjoittama Vappusatasten paluu parrasvaloihin. No yleensä toi vappu kannattaisi ehkä näin vaalivuosina kieltää, sillä kun ei ole hallitusta haukuttavaksi, niin ei sitä kyllä oikein vappupuheessa kehtaa itseltäänkään liikaa vaatia. Mutta vakavasti puheen ollen, mielestäni sosiaalidemokraattien ja kokoomuksen talousnäkemysten yhteensovittaminen on yhä se avainkysymys. Ennen kaikkea yhteinen tilannekuva, talouden tila ja talouden suunta. No mitä seuraavaksi sitten tapahtuu? Rinne esittää nyt tarkentavia kysymyksiä kaikille puolueille talous-, ilmasto- ja Eurooppa-politiikasta. Lauantai on välipäiväisellä, Rinteellä on silloin yksityistä ohjelmaa, mutta sunnuntaina alkavat kahdenväliset keskustelut aluksi perussuomalaisten, kristillisdemokraattien ja keskustan kanssa. Joku irvileuka ehti jo sanoa, että siinähän on oppositio hahmollaan, mutta näistä puolueiden marssijärjestyksistä ei kuulemma pidä vetää minkäänlaisia johtopäätöksiä tässä vaiheessa. Tehdään ne johtopäätökset sitten tiistaina, kun Rinne iltapäivällä ilmoittaa, ketkä lähtevät hallitusneuvotteluihin. Sen voisin näissä tarkentavissa kysymyksissä tietysti kysyä, miten itse kukin puolue aikoo turvata Leijonien menestyksen ja MM-kullan jääkiekon maailmanmestaruuskisoissa. Kuten muistetaan, keskusta otti Rökälle tappion vuosina 1995 ja 2011 ja mitenkäs sitten kisoissa kävikään? Aivan. Ja sitä paitsi, se 90-luvun alun lama, kuten muistetaan, sehän loppui Leijonien kultajuhliin Globenissa. Mitäs täällä oikein tapahtuu? Ei kuulkaa, se ei hallitusneuvotteluja tällä tavoin käydä. Mennäänpäs nyt siitä mokoman työmaan yli, että heilahtaa. Siellä on toiset jo Säätytalolla asemissa.